Moikka ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä olen Ella-Martta ja nyt tällä videolla mä näytän teille tämmösen Halloween-aiheisen meikin. Ihan ekaksi mä aloitan laittamaan tommosta valleorassia sävyä mun luomivakoon. Ja ihan tolleen oikeesti rankasti nakkelen sitä tuonne. Ja sitten tonne alaluomelle myös, että saa vetää ihan oikeesti kunnolla tonne alas. Ja vähän ei haittaa, jos näyttää vähän suttuseltakin. Sitten mä otan tommosen vähän tummemman oranssin ja laitan ihan samalla lailla ja samoihin kohtiin kuin tota aikaisempaakin oranssia. Sitten mä otan tommosen mattamustan luomivärin ja mä teen tommosen rajan tohon luomivakoon ja sen jälkeen mä tohon liikkuvalle luomelle sen rajan kohdalle alan laittaa tota mustaa luomiväriä. Minkä jälkeen mä sit tota laitan tommosta vaaleen harmaata sävyä loppuosaan. Vähän laitan sitä silleen kissamaisesti. Ja sit mä vähän vielä muokkailen tota sisänurkkaa. Sit seuraavaksi mä pistän tommoista mattavalkoista luomiväriä sisänurkkiin ja kulmaluulle. Sitten mä rupeen tekemään tuommoista viivaa tuohon, vähän niin kuin rajauksen, rajauksen teen tuohon, tuommoisen tosi ohkasen, mutta kuitenkin aika pitkän. Ja sitten mä teen tuommoisen toisen viivan tuohon yläpuolelle. Ja sitten mä teen vielä noitten kahden viivan keskelle tuommoisen viivan. Ja sitten mä rupeen tekemään tuommoisia pieniä viivoja noitten kolmen viivan väliin, eli tämän tarkoitus on olla tavallaan niin kuin seittiä sen on tarkoitus olla. Tosta ei ihan tullut niin kiva kuin mitä mä olisin halunnut, että se olisi ollut, mutta tääkin on silti ihan kiva ja kyllä mä koen, että tää silti onnistui ihan hyvin. Sitten seuraavaksi mä laitan tota samaa mattamustaa tonne alaluomelle, vähän silleen sotkevasti laitan sitä tonne. Ja sitten mä vielä lisäilen noita kahtaa eri oranssia sävyä tonne. Ja sitten tietenkin ripsiväri. Sitten mä päätin, että mä haluan tehdä vielä neljännen viivan. Ja mä en oikein tiedä, oo ihan varma, että olisiko tää sopinut sittenkään tähän, mutta no, well, mä kuitenkin tein sen tohon. Ja on se silti ihan okei. Sitten loput jutut mä unohdinkin kuvata, eli noi ripsit, mitä mä käytin ja mitä kajalia mä käytin, niin mä linkkaan ne vielä tohon alas. Ja toivottavasti sait jotain inspistä tästä videosta, tai tykkäsit muuten vaan katsoa. Moi moi!